enemmän tässä, joku voi tulla ikkunanta, joulupukin matkaan jo käy. Joulumaa on muutakin kuin tunturi ja lunta. Joulumaa on ihmismielen rauhan valtakunta. Hei kaikki, mä olen Jouluradion musapäällikkö. Toi, joka tässä äsken kävi, se oli Janne. Janne on meidän musiikkitoimittaja ja verkkotuottaja. Miksi me täällä laulellaan? No me lauletaan aika usein. Me tykätään joulumusiikista ja me tykätään laulamisesta, mutta erityisesti tällä viikolla me tykätään laulamisesta, koska 15. päivä joulukuuta, eli ensi lauantaina, on kansallinen joululaulupäivä. Ja silloin on hashtag lupa laulaa. Kaikki saa laulaa ja me halutaan, että te laulatte. Meidän kanavalla on silloin erikoislista. Me soitetaan vaan niitä semmosia laulettavia ja mukana laulettavia lauluja. Ja ihan missä te oottekin, laulakaa mukana. Ootte se sitten kotona tekemässä ruokaa vai imuroimassa vai lasten kanssa ulkona tai työpaikalla tai hississä tai autossa. Suihkussakin on kiva laulaa. Ja jos tulee niin hyvät laulufiilikset, että siitä voi vaikka kuvan tai videon ottaa, niin laittakaa vaikka sieltä jouluvalmisteluista pieni lauluvideo someen ja laittakaa siihen hashtag lupa laulaa, niin mekin nähdään ja kaikki muutkin näkee, miten hyvät laulumeiningit teillä on. Joten laulakaa ensi lauantaina. Laulaminen tekee hyvää. Täällä on kyllä tosi paljon teiltä kaikkia kysymyksiä. Niitä tulee sähköpostilla ja niitä tulee kuumaan linjaan ja niitä tulee Facebookiin ja vaikka mihin. Me ei meinata ihan kaikkiin ehtiä vastaamaan, kun te kerrotte meille niin kaikkia kivoja juttuja niin paljon, että meillä loppuu jo vähän aika kesken. Mutta senpä takia mä näytän teille yhden jutun. Meillä on täällä meidän pieni digiapulainen tonttu Subina. Eli se on meidän digitaalinen tonttu, joka vastailee teidän kysymyksiin tuolla Facebookin Messengerissä. Eli jos te laitatte sinne kysymyksiä, niin nopeimmillaan Subina vastaa, ja sitten jos Subina ei osaa vastata, niin sitten me ihan oikeat ihmiset vastataan kyllä teidän kysymyksiin. Mutta Subina osaa vastata kaikkiin semmoisiin yksinkertaisempiin kysymyksiin, kuten vaikka, että mikä taajuus kuuluu missäkin, ja se osaa kertoa vähän meidän jouluradiosta. Ja muuten, Subina välillä myöskin kuiskuttelee, se kertoo vähän salaisuuksia. Meillä on aina välillä semmoista vähän spesiaalia eri kanavilla. Siellä voi olla jotain erikoismusailtaa tai sitten meillä voi olla jotain tapahtumia ja muuta tämmöistä. Niin tokihan me kerromme niistä myös somessa ja meidän nettisivuilla, mutta Subina kertoo niistä yleensä pikkasen etuajassa. Se käy kuiskuttelemassa, vähän juoruilemassa teille, joten jos te haluatte pysyä ajan tasalla siitä, mitä jouluradiossa tapahtuu, niin käykää juttelemassa Subinalle. Subinan viestit voi myös tilata. Tästä digitontusta voi lukea vähän lisää meidän nettisivuilta. Meillä on tosiaan uudet ihanat verkkosivut tänä vuonna. Ja jollain teillä on ollut ongelmia saada ne toimimaan. Semmoista vikaa on esimerkiksi teidän kertoman mukaan ollut, että ei kuulu yhtään mitään. Käykää kokeilemassa nyt uudestaan. Me ollaan korjattu meidän verkkosivua, josko siellä työpaikoilla ja kotona nyt saataisiin joululaulut raikaamaan. Hei, enää vähän reilu viikko jouluun. Yksi työviikko jäljellä. Sehän me jaksetaan kaikki, vaikka ei ole lunta, ainakaan täällä etelässä. Ehkä siellä pohjoisessa on vähän lunta. Mutta me jaksetaan se ainakin joulumusiikin voimalla, jos ei muuten. Ja viikonloppuna lauletaan kaikki joululauluja. Ensi viikolla meillä on kaikkea pientä kivaa meidän kanavilla. Ja sitten tuleekin viikonloppu ja kaikki voivat rauhoittua joulunviettoon. Mutta siitä, mitä me ollaan keksitty joulupyhiksi teille, niin siitä ensi viikon videossa. Nähdään siis ensi viikolla. Moi moi!